Suomenen. Mitä sä tässä? No, kun on ollut vähän tämmösiä, niin kuin sanottua, vähän tämmöstä niin kuin vähän problemaattista aikaa tässä viime aikoina, niin mä olen ollut tämmöinen, niin kuin sanottua, economy trouble, niin kuin tämmöstä vähän niin kuin sanotaan rahapulaa, että mulla ei ollut rahaa, eikä, ja mä oon joutunut mä oon joutunut kauppoista ja elintarvikeliikkeestä, kun riestää ruokaa ja niin kuin tavaraa, kun mulla ei ollut rahaa, mä sain potkut pari kuukautta sitten, mitä mä nyt sanoisin, että mä olen pari kuukautta, että mulla ei ole. Jossain rahaa tai jossain alusain taskus jonkun lompsaan tai joltakin henkilöltuun tippuun lompsaan, niin mä kun otan sen tai kun mä joutun reästämään sen tai jossain ravintolassa, jos mä joku lompaan, niin kun saman keräilen näitä lompakkoita. Semmoista se on, kun ei ole me köyhä ja työtä. Mä saan yrittänyt, mutta ei ketään ole yrittänyt ottanut mut mua, niin mikä työpaikka on ottanut mua, niin tämmöstä se on, että mulla musta on tullut tämmönen niinku vähän kauppa ja tämmönen tasku, varas, sekä että, mitä sä sanon? Entäs sä, mitä sä nykyään teet? Tota noin kun mä oon poliisi, nykyään. Mä oon ihan oikea poliisi. Et oikee poliisi. No, kuinka kauan sä oot ollut simman? Kuule, mä oon ollut noin, voin nyt sanoa, vähän yli vuoden tuolla Pasilassa. Siellä mä sain kuukauden päälle ihan hyvä palkka, niin se on semmoista se on mennyt. Ja kyllä mä olen jo poliisi. Joo. Ei, että oikein poliisi. Se nyt vielä. Olihan sentään.